niin ne sun pyynnöt ja kysymykset ja täsmennykset voi olla hyvin semmoisia luonnollisia. Kun sitten taas vertaa vaikka miten sä haet Googlesta tietoa, niin se ei ole semmoista, niin kuin miten, miten me keskusteltaisiin. Että mä olisin, että Mikko, koodi, Python, nopea toteutus. Musta tuntuu, että toi on ollut vähän se, varsinkin, ehkä se on nyt vähän muuttunut, mutta aika monella on ollut semmoinen asenne, sanotaan vaikka kielimalleihin, että mä pyysin sitä tekemään mulle peliä, se ei osannut. Ihan hyödytön. Terve! Joo, mä oon Mikko Harju, taisteen teknologiajohtaja, toinen perustaja ja tekoälyn kanssa pelehtynyt paljonkin vuosien varrella. 2012 kävin Stanfordin yliopistossa heidän ensimmäisen mookkinsa aiheeseen liittyen. Ja sitä ennen tietty sit matikan kautta paljon asiaa mietiskellyt ja kokeillut, mutta kyllä nämä generatiiviset tekoälymallit kuitenkin on ehkä nyt sitten tuonut nämä vihdoinkin myöskin tähän ihan oikeaan työmaailmaan itselleen, että vähässä on ollut ne sovellutukset tekoälylle ennen tätä ja mä oon saanut mun kaverikseni tänne Jonin. Kiitos kutsusta. Mä oon tosiaan Joni Juupia, Intentfacein perustaja, entinen taisteenlainen. Vastaan Intentfacella kaikesta suunnitteluun ja UX:ään liittyvästä ja touhuillaan hyvin pitkälti niin kuin generatiivisen AI:n parissa. Monen mutkan kautta päädytty sitä miettimään. Tehtiin tuossa muutama vuosi sitten semmoinen työkalu kielimalliin ketjutukseen vähän ennen kuin ChatGPT ja LangChainit ja muut työkalut tuli julki, niin todettiin, että tämmöinen ketjutusjuttu voisi olla hauska ja tehtiin vähän niin kuin omaksi playgroundiksi tämmöinen työkalu. Sitten lähti hypejuna liikkeelle puksuttamaan oikeinkin kovaa ja ihmeteltiin sitä touhua hetki ja pohdittiin, että mitäs kaikkea tähän työkaluun nyt sit pitää sisällyttää, kun joka viikko tuli vähän niin kuin uutta asiaa ja eri kulmia ja eri teknologia, kaikki use caseit ja kaikki oli ihan auki ja oli hyvin niin kuin epäselvää, mihin näitä asioita sitten niin kuin tullaan käyttämään, niin todettiin, että jätetään työkalu vielä sinne taustalle ruksuttamaan ja lähdetään ratkomaan ihan oikeita ongelmia oikeiden asiakkaiden kanssa. Ja sitä ollaan tässä nyt tehty viime syksystä asti. Meillä on semmoisia vanhoja konkareita talo täynnä ja yritetään nyt sitten löytää niitä uusia paradigmoja niin kuin UX ja teknologian saralla ja tosi mielenkiintoisia hommia päässyt tekemään. Ja generatiivinen AI päivästä toiseen. Kyllä. Lapset luettelee aakkosia, A, B, C, D, F, G, H, I, K, L ja sitten trikkeröityy kotona. Että kyllä tämä on aika tämmöistä AI-intensiivistä, mutta kiva olla. Tästä on silti mukava jutella. Joo, ehdottomasti. Ja tosiaan niin kuin ehkä näistä alustuksistakin jo on selvää, niin puhutaan tänään generatiivisesta tekoälystä. Ja katsotaan sitten, mihin keskustelu meidät tässä vie. Ehkä voisi olla luonnollista lähteä miettimään vähän sitä omaa polkua tähän generatiivisen tekoälyn maailmaan. Aloitetaan vaikka susta, miten sä päädyit? Mä yritän pitää lyhyenä. Mä luulen, että aina on kiinnostanut tosi paljon aiheena. Se oli varmaan joskus silloin, oliko se 2018, kun me oltiin Lyonissa kollegoiden kanssa silloin, kun olin vielä taisteella ja siellä oli tämmöinen AI-workshop ja siellä tuli tehty sitten tämmöisiä pieniä koulutusdemoja ja workshoppeja ja siellä tuli vähän niin kuin sitä AI:n UX:ää jo pohdiskeltua ja siinä pisteessä oli jo työkalut, että pystyi tekemään suht helposti semmoisia pieniä jotain koulutettuja kuvakokeiluja ja muita, mutta ne ei vaan ollut kauhean yleiskäyttöisiä, että se toimisi yhdessä use caseissa sen tietyn speksin sisällä, mutta sitten jotenkin ehkä heräsi sellainen kipinä, että mitäs kaikkea täällä oikeastaan voisikaan tehdä ja sitä pohdiskeltiin just ihan luovien työkalujen kautta niin kuin taistella sisäisestikin silloin ja sitten lähdin vähän niin kuin AI:n perässä tuonne maailmalle ihmettelemään työurahommia ja sitten tosi jotain
tässä sitten on jo 2-3 vuotta sitten, kun GPT-3 kanssa testailtiin asioita ja siinä kohtaa tuli semmoinen, että hetkinen, että tämähän tekee järkeviä juttuja ilman, että mun tarvitsee kouluttaa mitään, eikä tarvinnut olla hirveän määrä dataa. Että mä pystyn vaan sanoa, että hei, mulla on tässä teksti ja voitko luokitella, kertoa, että mitä tägejä tähän vaikka kuuluu. Ja sitten tuli ihan järkeviä juttuja ulos. Kyllä. Että wow, tässä on nyt joku uusi paradigma, mutta se ei ollut niin luotettava. Toki se nyt ei vieläkään ole niin kuin luotettava, mutta sanotaan, että aika paljon enemmän oli just sitä hallusinointia ja sekoilua vielä niissä alkupäämalleissa. Ja sitten se siitä otti aika paljon harppauksia ja Kyllä. sitten rakenneltiin vähän työkaluja sen ympärille ja tässä sitä nyt ollaan mietiskelemässä sitten ihan käytännön use caseja. Kyllä. Kyllä semmoisesta uteliaisuudesta ne aina lähtee, kuten tiedät. Näin se menee, kyllä. Ja tuossa oli just ehkä niinku yksi asia, mitä tuossa mietittiinkin, että voidaan keskustella, on tämä datan määrä näissä. Et puhuit tuossa, että silloin Lyonissa teillä oli näitä, muistan semmoisen demon, minkä näytit sitten, että koulutettiin pieni tämmöinen kuvaverkko, jossa esimerkiksi sä pystyt näyttämään kameralle joko nyrkin tai käden. Joo. Ja sitten niinku sen perusteella sit voitiin aina tulkita, että kummasta näistä oli kyse ja se toimi sen suhteellisen hyvin ja sen niin kuin datan pystyi siinä yksittäinen ihminen tekemään hyvin, mutta ehkä just jos puhutaan näistä generatiivisista kielimalleista, niin se suurin asiahan on se datan määrä ja laatu, mitkä tavallaan rajoittaa hyvin paljon sitä, että kuka tämmöisiä malleja pystyy tekemään ja miten paljon. Joo, toi on tullut monessa tilanteessa vastaan, varsinkin puhunut erilaisten asiakkaiden kanssa esimerkiksi siitä, että pitäisikö kouluttaa oma kielimalli. Niin se ei ehkä ihan kaikille ole jotenkin vielä hahmottunut se, että kuinka paljon sitä dataa on käytetty, vaikka sanotaan tähän ensimmäisen ChatGPT-malliin, mikä nyt jo on paljon huonompi kuin vaikka GPT-4 tai GPT-4o. Kyllä. Niin se datamäärä on kyllä niin kuin ihan tosi valtava ja se, miten tavallaan datanälkäisiä tämmöiset kielimallit on, että niistä on käytettäviä oikeasti. Siinä on vielä ero, että sä voit kouluttaa mallin, mutta se, että sillä pystyy tekemään jotain. Tekemään jotain, kyllä. Niin. Se on nimenomaan näin. Ja se vaatii ihan valtavasti laskentatehoa ja se on niin kuin, onneksi siinäkin ollaan tehty asioita, jotka on jonkun verran demokratisoinut tätä niin kuin käsittelyä, mutta kyllä se niin kuin fakta on, että isojen kielimallien kanssa tarvii olla grafiikkakortteja, joita ei edes tavalliset kuolevaiset saa, että RTX 4090 ei kauhean pitkälle pötkitä, ei. Vaikka sillä jotain pystyykin tekemään. Saa muutama 100 vuotta koulutella ja lähtee sillä linjalla. Joo, sama kuin sulla on ollut niitä omia kokeiluja, meillä on kanssa ollut, että ollaan koulutettu jotain omaa kielimallia, siis ihan tämmöisiä niin kuin jollain chattidatalla tai jollain. Lelumalleja just niin, näin. Onhan ne tosi viihdyttäviä, mutta ei niistä kyllä mitään niin kuin hyötyä ole. Joo, ja siellä on ihan semmoisia pieniä nugetteja siellä, niin kuin, että sillä on hirveä kasa roskaa, sitten on joku tosi hyvä juttu välissä, hirveä kasa roskaa, niin tavallaan, että siitä on vielä pitkä matka siihen, että sillä oikeasti pystyy tekemään jotain. Mutta jos tämä kouluttaminen onkin vähän hankalampaa, niin onneksi meillä on silti tapoja, millä me saadaan syötettyä sit omaa informaatiota myös tänne kielimalleihin. On aika epärealistista odottaa, että voitaisiin soittaa tuonne OpenAIlle ja sanoa, että terve, että mulla olisi tässä tämmöinen niin kuin muutama dokumentti, jonka mä haluaisin tänne GPT:hen sisään, että voisitteko te, ettekö te voisi. Kyllä. Niin tähän nyt on kehitetty muutamiakin eri menetelmiä, voitaisiin niistä ehkä keskustella. Aloitetaanko sieltä ehkä yleisemmästä eli tästä RAGista, eli voitko avata kuulijoille, mistä on kyse? Retrieval Augmented Generation ei ole ilmeisesti ideana mikään super uusi, olisiko voi olla, että sanoit vuosiluvu ihan väärin, mutta jostain ehkä 2017 tyyppisestä NLP-paperista lähtöisin. Ja siinähän on siis pointtina se, että jos sä haluat kielimallille antaa uutta tietoa, niin sä teet ensin erillisen haun jostain tietokannasta. Saat sieltä pätkiä sitä tietoa, eli niitä sanotaan yleensä chunkeiksi. Mä en tiedä, onko sillä nyt suomenkielistä hyvää muuta kuin palasia. Palanen. Puhutaan palasista, tiedon palasia. Ja tiedot on myöskin paloissa sen takia, että ne mahtuu sinne sitten niin kuin kielimallille lähetettävään ohjeeseen, promptiin. Ja
näistä tavallaan tiedonpaloista se malli pystyy sitten päättelemään vastauksen ilman, että sun tarvitsee sitä varsinaisesti mallia opettaa Kyllä. erikseen. Että sä tietyllä tapaa annat sille uutta tietoa vähän niin kuin sen ohjeen lomassa. Ja se on ihan mun mielestä kyllä tehokas lähestyminen siinäkin mielessä, että kun tieto on muuttuvaa, niin se ajatus, että sä kouluttaisit 1 000 000 eurolla uuden mallin ja sit sä huomaat, että toi juttu muuttukin, että koulutetaan uudelleen, että se unohtaa sen Kyllä. vanhan tiedon, niin se ei ole välttämättä kauhean taloudellista. Mutta Ei. toki se nyt ei varmaan tarvitse olla ihan näin suoraviivasta, että koulutetaan aina koko malli uudelleen. Että varmaan tähänkin tulee mielenkiintoisia tekniikoita, että pystyy poimimaan sieltä jotain asioita Kyllä. pois, mutta ei ole ainakaan vielä ollut nyt horisontissa mitään superkäytännöllistä. Ja sitten toinen on tämä fine tuning. Kyllä, just näin. Ja fine tuning sitten taas ei ole ehkä tiedon oppimisen kauhean järkevää. Ei. Ja varsinkin se, että mistä sä opetat sen pois siinä samalla, että kun puhutaan tästä fine-tuningista, eli hienosäädöstä, niin siinähän perusajatus näissä nykyisissä prosesseissa on se, että me otetaan vain osa sitä verkkoa sieltä ja koulutetaan sen kertoimia uudestaan meidän omalla datalla. Ja se toimii käytännössä yllättävän hyvin, mutta sitten just nimenomaan niin kuin just koska tieto on hyvin vaihtuvaa ja päivittyy koko ajan, niin se on aika hankala ja raskas prosessi siihen, että niin kuin varsinkaan tämmöistä muuttuvaa informaatiota sitten opettaisi sille tämän hienosäädön kautta, että toi RAG on paljon järkevämpi menetelmä siihen. Ja sitten tähän nyt sit liittyy tietysti semmoinen mielenkiintoinen kysymys, tai myöskin niin kuin mun mielestä hauska juttu, että kun RAG:ssahan se hakutermi, minkä se ihminen kirjoittaa, niin annetaan sellaisenaan sinne ihan tavalliseen vektorihakuun. Niin Joo, se ei aina ole ihan kauhean toimiva. Tämä haku on hyvä tämmöinen niin kuin kokonaisuus, mikä liittyy tähän RAGiin tosi vahvasti, eli se retrieval-osuus, miten löydetään tietoa. Kyllä. Niin just tämä yksinkertaisin mallihan on se, että sä kysyt, että mikä nyt olisi meidän esimerkki use case, miten hoidan suksia, niin jos nyt puhutaan vaikka tämmöisestä hiihtotietokannasta, niin se lähtee tavallaan sellaisena se, että miten hoidan suksia, niin sinne hakumoottoriin ja sille tulee sitten vastaukset vektoritietokannasta. Kyllä. Ja ehkä jos avataan vektoreita, niin se on niin kuin multidimensionaalinen numeerinen esitys meidän tiedosta. Kyllä. Eli joku tämmöinen kielimallin, varsinkin nämä uudet embedding-mallit, millä näitä vektoreita luodaan, niin nehän perustuu tähän samaan transformer-arkkitehtuuriin kuin kielimallitkin. Eli ne luo sanoille tai sanan osille, eli tokeneille. Kyllä. Mikä sitten on sille hyvä sana toukkiksi ja token. Mä oon kuullut hyviä ehdotuksia. Osia. Sanan osia. Ne ei ole siis tavuja, vaan ne on kokonaisia sanoja tai sanan osia. Kyllä. Että se vähän riippuu. Tai sitten erityiseen tarkoitukseen siihen kielimalliin erikseen koodattuja tokeneita myös. Kyllä. Esimerkiksi vaikka ohjeen aloitus- tai lopetussymbolit tai niin kuin tämän tyyppiset, niin niille löytyy sitten erillinen lista symboleita sitten näistä tokenaisereista. Jep. Ja jokaiselle tokenille on sitten taas niin kuin, tai toukkikselle, sanaosalle, on sitten taas se oma numerinen tietyllä tapaa esitystapa, eli tämä vektori, että missä ne sijoittuu vektoriavaruudessa. Kyllä. Ja siihen vaikuttaa tosi paljon sitä sanan tai sen koko sisällön tavallaan sisältö, että se muuttaa sitä sijaintia. Ja että missä kohtaa just ne menee ne tokenien erot, että esimerkiksi just toi suksijani oli hyvä suomeksi, kun siinä on se tavallaan myös Suomessa on tämä, että kun meillä on erilaisia lopukkeita sanoissa, niin sitten just, että miten tavallaan nämä asiat tokenoituu erilaisissa, koska näitähän on toki niin kuin erilaisia tapoja myöskin tehdä se vektorointi siitä datasta ja GPT ja toi OpenAI:n tokenizerihan toimii suhteellisen hyvin käsittääkseni niin kuin monelle eri kielelle. Joo. Eli että se ei ole pelkästään niin kuin englantispesifiä, vaan myöskin toimii muihin ihan hyvin. Että se on siinä positiivista. Joo, sepä tosi just, että aika monet näistä embedding-malleista on esimerkiksi English only, mutta sitten on näitä
monikielisiä malleja. Mieleen, että jos mä haluan löytää, miten hoidan suksia, niin jos se on monikielinen malli, niin se tunnistaa, se jokseenkin tietää, mihin suksiani voisi liittyä, minkälaisiin sanoihin se yleensä liittyy. Kyllä. Ja sitten se löytää sen vektoriavaruudesta ne lähellä olevat datapisteet ja palauttaa mulle ne. Kyllä. Ja sitten me toivotaan, että se osuu. Ja sitten on tämä vanha vitsi, että kun tekee tämmöistä, no ei se nyt ole vielä vanha, mutta että ehkä tässä RAGI-avaruudessa, että sitten lisätään vaan niiden hakutulosten määrää, kun tuntuu, että ei oikein osu. Kyllä. Niin siis lisätään vaan hakutuloksia ja annetaan sille mallille vaan enemmän hakutuloksia ja toivotaan, että siellä olisi siellä välissä se vastaus niin kuin keskimäärin. Eli niinhän se kauhean niin kuin eksaktia tiedettä ehkä tuossa muodossa vielä on tavallaan. Tähän itse asiassa nyt tuli mieleen tämmöinen vanha vitsi tähän liittyen, että kun etsitään neulaa heinäsuovasta, niin tämä ratkaisu on se, että me lisätään sitä heinän määrää. Aivan. Just tämä, että kaikessa yksinkertaisuudessaan niin kun lähdetään hakemaan sitä käyttäjän kysymykseen vastausta vektorikannasta, mutta sehän hyvin usein niin kuin ei riitä ratkaisuna, vaan sitten sun pitää sukeltaa sinne niin kuin haun ihmeelliseen maailmaan. Kyllä. Miten sä löydät tietoa jostain? Kyllä. Ja mikä on se niin kuin haun niin kuin intentti, tarkoitus, mitä sä oot oikeasti hakemassa, joten miten sitä kannattaisi niin kuin parsia sitä hakua. Ja suomen kielessä tulee vielä omat haasteet, että meillä on nämä sanan perusmuodot ja stemmingit ja lemmatisoinnit ja näiden parissa ollaan ihmetelty muun muassa lääketieteellisen datan kanssa. Kyllä. Ja tässä on hauskaa, miten tavallaan niin kuin vanha ja uusi tiede kohtaa tässä. Että niin kuin tiedonhakuhan on ehkä yksi vanhimpia mahdollisia, niin kuin, jos ei ihmiskunnan, niin ainakin myöskin tietojen käsittelyn ongelmia, että miten mä löydän ja organisoin mun informaation niin, että se on järkevästi haettavissa ja sen löytää. Että klassinen on semmoinen, että intranet on paikka, minne informaatio menee kuolemaan. Niin tässä on ihan sama asia, mutta vaan sitten paljon isommassa mittakaavassa. Joo. Ja mielestäni tässä on ehkä mun mielestä hyvä nostaa myös esille, että muutaman kerran törmännyt semmoisiin, niin kuin harhakäsitys on ehkä vahva termi, mutta siihen, että kielimallit hakee tietoa tai että niiden sisällä elää jotenkin se tieto. Niin musta tuntuu, että siellä menee ihmisen välillä vähän ehkä puurot ja vellit sekaisin, että mitä se kielimalli oikeasti tekee. Kyllä. Ensinnäkin se kielimalli ei prosessoi siellä sisällään mitään hakua. Se ei myöskään kirjoita mitään varsinaista koodia sisällään, että se ei tee tavallaan niin kuin sellaisia prosesseja, mitä tietokoneet normaalisti tekee. Kyllä. Vaan ne tapahtuu siellä nimenomaan kielimallin ulkopuolella. Kyllä. Mutta se, missä kielimalli voi auttaa sitten taas hakujen suhteen, niin se pystyy esimerkiksi tämän meidän, miten hoidan suksia, niin mä rupean nyt vähän kaduttaa, että me jämähdettiin tämmöiseen suksiin esimerkkiin. Mennään tänne nyt sitten. Se on ihan hyvä. Kyllä. Miten hoidan suksiani, niin jos meillä on sanotaan tämmöinen agentiivinen haku, missä kielimalli auttaa sua hakemaan, niin sitähän saattaa tehdä vaikka useamman haun monella eri hakusanalla tai se saattaa tehdä sit monta eri muotoa siitä hausta, mikä auttaa sitten löytämään se lopputuloksen. Mutta toki näitä samoja juttuja pystyy tekemään ihan perinteisellä kielten käsittelylläkin. Kyllä. Natural Language Processing eli NLP:llä. Kyllä. Ja Turussahan on pitkät perinteet tämän ihan perinteisen NLPn kanssa. Kyllä. Sitä tuolla yliopistolla on tutkittu paljon ja hehän on yhteistyössä tehnytkin sitten yksityisten toimijoiden kanssa tämän suomenkielisen generatiivisen mallin Poron. Ja että täälläkin vähän nyt sentään pöhisee sitten ja yritetään niin kuin pistää kampoihin näille isommille toimijoille. On. Ja mun mielestä se on hyvä. Ja sitten kun miettii vielä yksi tämmöinen niin kuin oleellinen osa sitä, että ei niinkään vaan se, että koulutetaan jollain tietyllä kielellä, vaan just se kulttuurikonteksti. Kyllä. Se tulee varmaan paljon enemmän vielä esille tässä vuosien mittaan, kun näitä käytetään. Et nythän suurin osa näistä kielimallista, mitä me käytetään, on siellä Amerikan kulttuurikontekstissa ne vastaukset ja mielipiteet ja just näin. Kaikki muut. Ja varsinkin nyt tämän GPT-4 on myötä, niin tämä niin kuin miten tämä niin kuin agentti puhuu sinulle. Kyllä. Että se on hyvin Amerikan englanti meininkiä, semmoinen great ja excellent ja fantastic ja I can't wait ja tämän tyyppistä niin kuin
juttua, mitä siellä käytetään paljon, niin tämmöinen härmäläinen ei ole hyvin lyhytsanaisempi ja ei käytä niin paljon superlatiiveja ehkä omassa. Ei, tietysti mielessä kun ajattelee, niin ehkä tämmöisen suomalaisen puhemallin tekeminen on helpompaa, kun se on paljon lähempää niin kuin robottia jo niin kuin suoraan. Kyllä, yhden amerikkalaisen firman kanssa tuossa oltiin puhelussa, niin piti erikseen vielä mainita, että se ei välttämättä tule läpi tästä meidän, mutta ollaan tosi innoissaan tästä. Kyllä. Että me vaan puhutaan näin, että älkää niin kuin. Kyllä. Jos en olisi innoissani, niin sanoisin sen. Niin, kyllä. Mutta on just tämä mun mielestä niin kulttuurierot. Joo. Ja mitä niin kuin laajemmin kielimallia sit käytetään, sanotaan vaikka luomaan tekstiä tai tekemään jotain koetehtäviä tai missä ikinä työtehtävässä tai asiassa sitä haluatkin käyttää, niin se konteksti alkaa sieltä tulemaan niin kuin semmoisissa niin kuin rivien välissä. Kyllä. Ja just tämä niin kuin kulttuuriosaaminen. Ja kyllähän sitäkin niin kuin GPT-malleja, näitä nykyisiä chat-GPT:tä ja Anthropicin malleja ja muita, niin pystyt ohjaamaan paljon niin kuin esimerkkeillä ja just ragilla ja muilla, että sä saat tietynlaisia vastauksia ulos ja sä voit fine-tunettaa, mutta jossain määrin jotenkin tuntuu, että se ehkä niin kuin kulttuurikontekstin omaksuminen on niin laaja-alainen juttu, että se pitää vähän niin kuin olla siellä mallissa sisällä. Niin. Ja siinä koulutusdatassa taas jälleen kerran päästään tähän koulutusdataan, että mitä sinne syöttää sinne. Suomi 24 niin, tämä just tuli mieleen vauva.fi ja Suomi 24. Niin on sekin kulttuuria. No se on niin kuin yksi tapa niin kuin välittää tätä kulttuuria, että kansan syvät rivit tuottaa sisältöä. Sitten jos miettii, että vaikka palaa siihen niin kuin GPT-3 semmoisen vau-hetkeen, että tällähän pystyy tekemään asioita ilman, että mä oon joutunut kouluttamaan mitään. Ja tämä on ihan järkevä, mutta se ei ollut kauhean hyvä. Mutta sitten kun siitä tuli hyvä, niin suuri ero oli, että sillä tehtiin se hyvin laaja instruct fine-tuning. Kyllä. Tai tämä reinforcement learning from human feedback, eli RLHF. Kyllä. Hypetermit. No, ei ole hypetermejä, mutta tekniset termit. Niin. Kyllä. Joka tarkoittaa siis ihan suomeksi sitä, että ihminen kävi läpi valtavan määrän aineistoa ja kertoi sille, mikä on hyvä ja mikä on huono. Jep. Ja tästähän käytiin myös paljon keskustelua sitten tässä mekanismista, miten tätä tietoa sitten saatiin niin jossain kohtaa. Mutta tämä on semmoinen, siis että tämä on vaatinut aivan valtavan työn ihmisiltä ja ihmiskunnalta, että tämmöinen on ollut edes mahdollista tuottaa tämän tyyppinen lähestyminen tähän. Että tämä kaikki perustuu siihen, että meillä on hyvälaatuista dataa valtavia määriä. Jep. Ja ehkä tästä päästään hyvänä tuonne aasinsiltana vähän tähän niin kuin, koneoppimismaailman GitHubiin eli Hugging Faceen, joka on mun mielestä hieno osoitus siitä avoimesta yhteisöstä myös, mikä tässä niin kuin, on kehittynyt tähän ympärille. Että siellä on esimerkiksi just avoimia datasetteja, erilaisia evaluaatiokirjastoja, ihan näitä omia niin kuin kielimalleja ja kaikkea mahdollista videoa, kuvaa, mitä tahansa niin kuin tekoälyn generatiivista tai ei, niin löytyy sieltä. Kyllä. Joo, se on hyvin mielenkiintoinen paikka tällainen, niin kuin itse tulee tällainen niin kuin suunnittelija, UX-suunnittelijan perspektiivistä. Se on myös hyvin hämmentävä paikka. Niin kuin ihan, että mitä täällä oikeasti nyt pitäisi hakea ja mistä. Kyllä. Ja kuka. Että siellä on tosi paljon kaikkea. Kyllä. Mutta mä oon kokenut erityisen niin kuin hyödylliseksi varsinkin nämä leaderboardit, mitä siellä ylläpidetään. Että sä näet nämä, mitkä embedausmallit toimii hyvin ja sitten jossain paikoissa, varsinkin jos olet kirjautuneena sisään ja muuten, niin sä pystyt käyttämään sitä heidän inferenssi-endpointteja, eli sä voit testailla niitä malleja siellä suoraan selaimessa ja näkee vähän, että miten ne vastaa. Vaikkapa, että jos mä heitän suomenkielisen lauseen, niin tajuuko se mitään? Joo, ja sittenhän siellä on myöskin tämmöinen, jossa voit kilpailuttaa niin kuin kahta eri mallia vastakkain. Ja sitten sä valkkaat sieltä. Areena. Just näin. Niin sehän on tosi hyvä, että siellä kun pärjää, niin täytyy oikeasti olla jo aika hyvä. Joo, Areenahan
toimi siis sillä, että sä laitat jonkun viesti, että se on vähän niin kuin chat-GPT ja sitten sieltä tulee 2 vastausta, mutta siellä ei kerrota, mistä malleista ne Just vastaukset tulee, ja sitten sä valkkaat sen, mikä oli parempi. Kyllä. Ja siellähän nyt oli just uinut jotain OpenAIn tämmöisiä julkaisemattomia malleja tosi jotain aikoja sitten, jotka olikin tosi hyviä ja muita. Se on ilmeisesti osittain se käyttötarkoitus onkin, että firmat voi pistää sinne vähän niin kuin esitestiin malleja ja katsoa, miten ne pärjää. Kyllä, koska tosi... tavallaan tästäkin taas päästään siihen niin kuin äskeiseen sanahirviöön, eli RLHF:ään, että tavallaan tämähän on nyt vaan massalla sitä samaa, että jokainen kontribuoi sen yhden vastauksen sinne, että kumpi oli parempi, ja sitten taas tätä käytetään sen mallien uudelleen tai niin kuin lisäkoulutuksessa. Jep. Mä oon sitä kanssa miettinyt, että varmaan pitää, niin kun, jos miettii tämmöistä vaikka Suomen tai Pohjoismaiden kilpailukykyä niin kuin AI-kentässä, niin jotain tämmöisiä vastaavia areenoita pitäisi tehdä niin kuin kielikohtaisesti. Joo. Koska se on sitten taas eri, mitä mallit reagoivat englannin kielen kysymyksiin ja nimenomaan taas tämä kulttuurikonteksti. Niin mä luulen, että tämmöisiä tarpeita tässä alkaa tulemaan pikkuhiljaa. Joo, ehdottomasti. Mä jonkun tällaisen muistan törmänneeni johonkin, jossa evaluoitiin nimenomaan suomen kielen kanssa. Tätä mä en nyt muista, mikä se oli. Mutta mun mielestä Turku NLP:llä oli ainakin se joku avoin assistentti, mutta mä en ehtinyt siihen vielä kovin syvällisesti tutustumaan, mitä siinä oli. Mutta kyllähän näitä niin kuin mukava nähdä, kun asiat pikkuhiljaa kehittyy, vaikka ollaan vähän tänne marginaalikieli. Niin. Kyllä, että tämmöinen Itä-Lontoon kokoinen porukka täällä. Kyllä, joo. Ja puhumattakaan sitten näistä niin kuin vielä tavallaan niin kuin vähemmistökielistä. Kyllähän tästä tulee välillä niin kuin mietityttää, että vaikka on valtavia etuja, mitä tulee kielimalleista, niin sitten tämmöiset niin kuin pienet kielet, mitä maailmassa sit on tosi paljon, niin on vaikea saada ehkä tämmöistä niin kuin hyödyllistä kielimallia tehty, koska se datamäärä pitää olla vaan niin valtava. Tokihan varmaan transformereiden jälkeen tulee muitakin tekniikoita ja teknologioita tehdä tämmöisiä juttuja, mutta niin kuin nämä nykyisillä eväillä niin on aika, kyllä se tuntuu vähän rajoittumaan tämmöisiin valtakieliin. Joo, no sitä on saatavilla paljon helpommin. Sitten se tarvitsisi tavallaan ehkä organisoida jotenkin tämän niin kuin pienen yhteisön tavallaan, niin kuin, että se olisi heille tämmöinen yhteen tuova projekti, joka sitten mahdollistaisi semmoisen tavallaan digitaalisen varmuuskopion siitä kielestä ja kulttuurista jälkipolville. Kyllä. Ne on niin valtavia ne datamäärät, että mielenkiintoista nähdä, mitä tämän kanssa käy, mutta kehitys kehittyy ja tämmöisiä monikielisiä malleja tulee Googleltakin ja muilta, että se on kiva nähdä, että isot toimijat kuitenkin. Onhan siellä kaupallisiakin etuja, että sä pystyt tavoittamaan kaikkia ihmisiä eri kielillä, niin se on hyvä, että raha ohjaa ainakin energiaa siinäkin mielessä. Kyllä. Miten sun näkyy työssä tällä hetkellä kielimallit tai AI? Hyvä kysymys. Lähes päivittäin toki niin kuin Googlen korvaajana, osittaisena korvaajana. Että sieltä yleensä löytää, tai että se pystyy tuottamaan vastauksia paljon nopeammin spottikysymyksiin. Vaikka nyt sanotaan jonkun tietyn vaikka komentorivityökalun syntaksi tai joku yksittäinen vaikka joku algoritmi, miten se meni, tämän tyyppisiä kysymyksiä sieltä löytää helposti vastauksia, mutta niissä on just se, että kun tietää ne vastaukset, että se on enemmän sellainen muistin tuki kuin että se opettaisi kokonaan uutta, niin se on ehkä semmoinen suurin. Joo. Mutta jonkun verran niin kun on tullut ihan niin kun jopa käytettyä sitten esimerkiksi sanotaan niin kuin vaikka normaalisti, missä joutuisi vaikka tekemään jonkun parserin tai jonkun regexin tai jonkun tämän tyyppisen, niin voi käyttää sitä kielimallia, että mulla on tässä tämmöinen tekstiläjä, niin muodosta mulle tästä esimerkiksi JSON muotoinen lopputuote, jossa on niin kuin joka on tietyn skeeman mukainen. Joo, toi on mun mielestä ihan semmoinen päivän pelastaja use case ollut tämmöisessä niin kuin tietotyössä se, että sä muutat tiedon jostain muodosta toiseen. Semmoista, mikä on yleensä ollut sitä todella kypsää naputtelutyötä tai jotain muuta vastaavaa tämmöistä vähän niin kuin
tiedät jo mitä sillä pitäisi tehdä, mutta nyt sä saat tehty sen vaan tosi nopeasti. Kyllä. Ja sitten Niin nimenomaan ehkä niinku se robustius siihen, että jos se ei ole ihan täsmälleen tietyssä muodossa se syöte, mikä sulle tulee, niin silloin se on niin kuin ainakin oman kokemuksen mukaan se on pikkasen robustimpi, että sun ei tarvitse kaikki esimerkkejä niin kuin löytää ja rakentaa esimerkiksi sitä niin kuin, kielioppia tai regex-lausetta tavallaan, että se sisältää kaikki ne mahdolliset permutaatiot, mitä siitä ongelmasta tai siitä samasta tekstistä voi olla, niin se on ollut ainakin yksi semmoinen, missä on ihan niin kuin tuotannossa oleva ratkaisu, joka toimii tällä periaatteella. Joo. Jos puhutaan, jos miettii näitä niin kuin use caseja hyvänä aasinsiltana, Kyllä. niin se on mielenkiintoinen kenttä siinä mielessä, että musta tuntuu, että joka viikko tulee jotain uutta ja eri tapoja hyödyntää. Ja musta tuntuu, että ihmisillä alkaa pikkuhiljaa valita se, että voi tehdä muutakin kuin vaan avointa chattia tai assistentteja. Musta tuntuu, että toi on ollut vähän se, varsinkin, ehkä se on nyt vähän muuttunut, mutta aika monella on ollut semmoinen asenne, sanotaan vaikka kielimalleihin, että mä pyysin sitä tekemään mulle peliä, se ei osannut. Niin. Ihan hyödytön. Just näin. Että tavallaan se käyttötapa on ollut väärä. Juu. Että ihmiset on suhtautunut siihen. Musta tuntuu, että se tekoälytermina on niin kuin ohjannut ylipäätään niin Kyllä. kuin hakoteille, että kun se on tämmöinen joku avustava äly. Kyllä. Ei nyt apuäly on käytetty muissa konteksteissa, mutta joku tämmöinen augmentoiva Niin, nimenomaan niin kuin jollain tavalla lisäävä tai niin kuin mahdollistava. Kyllä. Et se, on niin kuin, se ei tee mitään muuta kuin vaan ennustaa todennäköisimmät seuraavat tokenit ja ottaa niistä sitten riippuen asetuksista niin sen todennäköisimmän tai jotain sieltä väliltä. Jep. Ja Joo, ja kun sanoit tuosta niin kuin tokenin ennustamisesta ja hallusinoinnista, niin voisin niin kuin heittää pari tämmöistä hauskaa esimerkkiä just, että kun ollaan itse toimittu sitä niin kuin lääketieteellisen aineiston parissa asiakkaan Duodecimin kanssa ja siinä on nimenomaan, jos miettii vaikka niin kuin tiedon generointia vastauksista ja sanotaan vaikka jotain niin kuin numeroiden tuottamista, niin siinä on aikamoiset riskit, Kyllä. että sieltä tulee vaikka jotain lääkkeen annostusmääriä väärin tai muuta. Niin tämmöisissä use caseissa sä et halua oikeastaan generoida varsinkaan suoraan käyttäjälle mitään. Kyllä. Mutta sitten taas just nämä niin kuin use caseit, kun ne jotenkin jalostuu tässä ajan mittaan, niin esimerkiksi just kielimallien käyttö siihen, että se kertoo vaan, että mistä kohdista sitä lähdeaineistoa meidän kannattaa näyttää ne lainaukset. Ja esimerkiksi käyttäjälle ei generoida mitään, vaan haetaan vaan ne lainaukset sieltä lähdeaineistosta suoraan. Että siinä ei ole sitä vaaraa, että sinne tulee joku yksi numero väärin. Just näin. Kun kielimallit ei ole numeroiden kanssa kauhean hyviä. Ne keskittyy siihen tiedon, siihen tokenin ennustamiseen, ne yrittää tehdä sen mahdollisimman sujuvasti. Joo. Ja joskus faktat jyrätään sen edellä, että saadaan vaan sujuvaa tekstiä ulos. Joo, just näin. Niin miten sä tavallaan niin kuin taistelet just sitä vastaan, niin on tosi paljon mielestäni mielenkiintoisia lähestymisiä tulee, missä kielimalli on edelleen niin kuin ratkaisevassa asemassa siinä, että se löytää sen tiedon, mutta se ei välttämättä kirjoita sitä niin kuin lopullista vastausta, vaan se viittaa vaan tuolta. Just näin. Ja tässähän nyt on itse asiassa tullut muutama aika mielenkiintoinen tämmöinen uusi, en mä nyt sanoisi ohjelmointikieli, mutta tavallaan niin kuin, että sä pystyt paremmin ohjaamaan sitä, kun sieltä tuotetaan vaikka vastaus, tekstuaalinen vastaus, niin mihin kohtaan tavallaan se kielimalli saa generoida, mikä on tavallaan jonkun muun vastuulla. Esimerkiksi just hyvä tämmöinen annostusesimerkki, niin kaikki teksti sen annostuksen ympärillä voi tulla niin kuin kielimallilta, mutta sitten tavallaan jonkun muun tarvii laittaa sinne väliin tavallaan niin kuin domain-tietona se, että mikä se annostus oli. Että tavallaan just nimenomaan, niin kuin just sanoin tuossa, että on työkalu muiden joukossa, niin nimenomaan, että sen sijaan, että se kielimalli luo sen koko tekstin, niin se voi tuottaa vain osan siitä, niin se on yksi tämmöinen mielenkiintoinen kulma, minkä mä oon itse tässä just vähän aikaa sitten törmännyt ja on aiheuttanut ainakin itsellä oivalluksia, että miten tavallaan monella tavalla näistä saadaan hyötyä, vaikka ei tämä nyt ihan olekaan silleen, että Skynetti tulee ja
tätä vaan, että nimenomaan tämä on yksi hyödyllinen työkalu lisää meille ja se tulee niin kuin tällaisenaankin mun mielestä niin kuin tietotyötä ja muuta niin tulee muokkaamaan ja ehkä se kannattaa niin kuin kaikkien hyväksyä, että näin on ja uskaltaa koittaa ja niin kuin miettiä erilaisia kulmia, missä tämmöinen voisi olla hyödyllinen. Kyllä. Ja mä alleviivaan kanssa niin kuin toi eksplorointi ja kokeilu on tosi tärkeää. Kyllä. Et löytää ne tietyllä tapaa rajat siinä omassa käyttötapauksessa, mikä toimii siinä meidän jutussa ja mikä Kyllä. ei toimi. Ja jos se ei toimi, niin mitä sillä voi tehdä. Kyllä. Et meillähän tulee niin kuin vielä tällainen Suomessa olevilla toimijoina, niin tulee sitten nämä kielihaasteet vastaan, kun tehdään näitä hakujuttuja. Joo. Niin retrieval-puolessa tulee tietty kielihommat ja sitten sama juttu on generoinnissa. Että miten kieli vaikuttaa, ja jos se on sitä kielihaastetta, niin sitten sulla saattaa olla joku hyvin spesifi toimiala, missä on tietynlaista sanastoa. Kyllä. Niin miten se toimii ja miten sä saat sen tavallaan niin kuin generoinnin tai tiedonhaun toimimaan sen Kyllä. spesialistisanaston kanssa. Kyllä. Kyllä se on hyvin semmoista niin kuin loogisten, tavallaan perinteisten hakuongelmien ja logiikan kanssa pelaamista tosi paljon. Kyllä. Mitä tuossa tehdään. Kyllä. Meillä on ollut aika tämmöinen kielimalli fokus, niin jatketaan sillä, että tokihan voitaisiin vielä toinen tunti tai 2 jauhaa sitten kuva- ja äänimalleista. Kyllä. Mutta jos puhutaan vain kielimalleista ja sitten puhutaan niin kuin ihan käytännön ratkaisuista, niin aika pitkälti nämä tuntuu olevan niin kuin käyttöliittymä, paradigma, muutoksia Kyllä. ennen kaikkea. Että se, miten ihminen toimii koneen kanssa, niin tämä on yllättävän niin kuin UX-keskeinen ongelma, vaikka toki hyvin siis teknologinen ongelma Kyllä. myös, mutta just tätä ehkä meidän molempien niin kuin korea tietyllä tapaa, että teknologia ja UX. Just näin, että miten tavallaan tämä mahdollistaa erilaisia ja uudenlaisia tapoja kommunikoida tietokoneen ja ihmisen välillä molempiin suuntiin. Me uskotaan Intentfacella ainakin hyvin pitkälti siihen, että me ollaan menossa kohti sitä maailmaa, missä sun ei tarvitse enää kauheasti neppailla mitään käyttöliittymiä, vaan että siitä tulee paljon tietyllä tapaa ennustettavampaa siitä, mitä sä yrität saavuttaa ja koska. Ja niitä asioita voidaan ennakoida riittävän tehokkaasti, jotta sä voit vaan vihjata siihen suuntaan, että tämmöinen juttu pitäisi tehdä. Ja konteksti on se, mikä määrittää sen, että mitä seuraavaksi tapahtuu. Että sä oot ennenkin tähän kellon aikaan tehnyt jotain ja nyt sä oot täällä ja täällä. Siinä on niin paljon kontekstia, että me voidaan luotettavasti päätellä, että tämä on varmaan se juttu, mitä sä haluat saavuttaa. Kyllä. Mutta me ei olla ihan vielä siellä. Että mikä tämä niinku välimatka tietotapaa siihen on. Että jos sä mietit vaikka ChatGPT:tä, niin monellehan tulee se, että okei, nyt mulla on tekoäly, millä mä voin kysyä mitä vaan. Sitten sirkat sirittää. Niin. Sitten sinne on tehty nyt muutamia laatikoita, missä on esimerkkejä, että nimeä kaikki siniset linnut tai jotain tämmöisiä näitä affordances, eli vihjeitä siitä, että miten sä voit käyttää asiaa. Joka on ihan perus UX:ää taas sitten. Mutta se vähän niin kuin hävii sit, kun sulla on chattikäyttöliittymä, sultahan hävii tietyllä tapaa se, että tähän sä voit sitä käyttää. Niin, ja se vaatii ehkä käyttäjiltä kanssa opettelua siihen, että jos sä tuut, meillä on ollut nyt autokauppa yhtenä demona, mitä ollaan käytetty, koska kaikki tietää, mitä autot on ja millaista on käydä autokaupoilla. Niin just tämä, että jos sä tuut autokaupan, niin kuin nettiautokaupan etusivulle ja sä voisit chatin kanssa hakea sitä autoa, mitä sä haluat löytää, niin millainen se keskustelu pitäisi olla, että millä sä lähdet liikkeelle. Niin tavallaan järkevin tapa muotoilla se on miettiä, että miten sä toimit automyyjän kanssa. Kyllä. Jos sä tulet autokauppaan sisälle, niin miten sä lähestyt sitä tilannetta? Lähdetkö sä vaan selailemaan katalogia, eli käppäilemään sinne kaupan sisälle ja katselemaan autoja, vai meneekö sä sano myyjälle, että hei, nyt tarvitsisi perheautoa ja pienemmällä kulutuksella ja vähän nätimpi kuin toi meidän vanha. Kyllä. Ja jos se kysymys on tommonen, niin toi on se maaginen juttu, mitä kielimallit pystyy nyt tekemään. Että sä voit mennä sanoa, että tarvitsisi perheauto, vähän parempi kuin toi Skoda Octavia ja pienempi kulutus. Niin siinä on tosi paljon kriteerejä, mitkä pystyy muuttamaan parametreiksi ja lähettämään johonkin rajapintaan ja hakea hakutuloksia. Kyllä.
Ja, sitten aikaisemmin ilman kielimalleja tämän tekeminen, niin se olisi ollut melko työlästä. Kyllä. Ja nimenomaan mun mielestä siinä on hyvä tästä teidän esimerkiksi on esimerkiksi se, että se käyttää sanaa vaikka volkkari. Joo. Niin se ymmärtää kontekstista, että volkkari tarkoittaa nyt Volkswagen niin merkkistä henkilöautoa, joka perinteisesti olisi tarvinnut rakentaa tämmöinen sanakirja Kyllä. tietokoneelle, että se ymmärtää tämmöisiä vastaavuuksia, mutta nyt tavallaan suurten kielimallien avulla tämmöinen konteksti on sisään leivottuna siihen kieleen ja kulttuuriin ja sanastoon, minkä se ymmärtää jo. Kyllä. Koska sillä on niin vahvat assosiaatiot siellä näiden tiettyjen termien välillä. Ja se on just se, niin kun, jos miettii näitä niin UX-paradigmaa, niin se maagisin komponentti on just tämä yleismaailmallinen tieto, että sä pystyt myös, se tarkoittaa myös sitä, että se ymmärtää kieltä aika kokonaisvaltaisesti. Kyllä. Niin ne sun pyynnöt ja kysymykset ja täsmennykset voi olla hyvin semmoisia luonnollisia. Kun sitten taas vertaa vaikka miten sä haet Googlesta tietoa, niin se ei ole semmoista, niin kuin miten, miten me keskusteltaisiin. Että mä olisin, että Mikko, koodi, Python, nopea toteutus. Niin, just näin. Että se on, meille on iskostettu lapsesta asti, kun ollaan käyty kirjastokursseja ja muita että tämmöinen niin kuin avainsanat Kyllä. on se juttu. Sitten siitä tulee myöskin siitä niin kuin vuorovaikutuksesta hakualgoritmien kanssa tulee luonnostaan hyvin tämmöistä niin kuin avainsanapainotteista, että sä niin kuin jollain tavalla yrität jo miettiä kuin tietokone tai se luokittelija, joka on tavallaan määritellyt sille vaikka kirjalle silloin aikoinaan niitä avainsanoja, kun lähdettiin kortistoon ja sitten otettiin sieltä esimerkiksi nyt sitten linnut ja sitten linnut, katso ja sitten siellä on niitä eri juttuja. Sä tavallaan hypit siellä indeksistä toiseen. Jep. niin sama ajatus ja sitten se tuotiin sitten päätteelle ja siitä sitten eteenpäin, mutta et sen takia tavallaan just, että tuntuisiko se luontevalta sitten jutella. Tai sekin on iso askel. Musta tuntuu, että tässäkin tulee tämmöisiä niin kuin sukupolvien välisiä eroja. Ja ketkä uskaltaa lähteä juttelemaan tietokoneelle niin kuin autokauppiaalle. Joo, ja sitten mun mielestä on niin kuin hauska pohdinta tämä avainsana-juttu, koska sehän on tavallaan aika tehokasta hakua. Että se on vähän semmoista niin kuin power user-tyyppistä hommaa. Kyllä. Että sä ennakoit sitä, mitä se järjestelmä on rakennettu. Täsmälleen. Ja samahan tietyllä tapaa, niin kuin, jos miettii näitä meidän nykyisiä käyttökokemus- ja käyttöliittymäparadigmoja, niin kuin pudotusvalikot ja napit ja käyttöliittymät ylipäätään, jos menet jonnekin web-sivulle. Sähän joudut aina vähän niin kuin päättelemään ja opettelemaan uudelleen, joka ikisenä. Kyllä. No, minne sitä on nyt laitettu täällä? Jos mietitään vaikka nettisivuilla, mun pitäisi nyt löytää joku yhteystiedot jostain. Kyllä. Niin sit sä oot ehkä sen verran selannut webbiä, että sä tiedät, että okei, monet laittaa sen footerin, että rullataan suoraan sinne. Joo. Ja sitten se ei olekaan siellä. Niin, sitten missä ne on? Joo. No olisiko ne tuolla tuo hampurilaisvalikko, ehkä ne löytyy sieltä. Joo. Ja tavallaan meillä on paljon tämmöisiä niin kuin sisäänrakennettuja oletuksia siitä, miten käyttöliittymän tulisi olla siellä. Versus se vaan, että sä menet sinne ja sanot, että saisinko mä teidän yhteystiedot? Se just näin. Ja tässä varmaan se niin kuin pieni kynnys on se, että aika paljon niin kuin vielä se interaktio sitä, että sä naputtelet puhelimella. Kyllä. Johtuen kanssa varsinkin suomen kielessä siitä, että nämä puheentunnistushommat ei toimi suomeksi aina ihan supertimantisti paremmin. Koko ajan paremmin. Joo. Se oli, ja siis nyt tuon 4O:n kanssa, kun mä oon höpötellyt tuossa, niin siis yllättävän hyvin toimii kyllä suomeksi. Joo, ja kyllä tämä niin kuin sanelu, vaikka sanotaan iOS-lläkin, niin suhteellisen hyvin menee. Mutta se on vähän, musta tuntuu, että siinä on vähän vielä semmoinen, että se ei ole, niin kuin, se ei ole semmoinen refleksi ainakaan itselle, että mä rupeaisin höpöttämään laitteelle. Kyllä. Mä luulen, että ehkä tuolla rapakon toisella puolella jengi puhuu enemmän laitteillensa, mutta mä en tiedä, onko se sielläkään ehkä se niin kuin ykkösmuoto niin kuin puhua. Mutta jos sä voit puhua, niin siitä tulee heti paljon luonnollisempaa, että se puhuu sulle takaisin. Kyllä. Mutta kirjoittaminen on vielä se, että siinä on sen verran se ylimääräinen vaiva, että avainsanat ja keskustelu. Mä luulen, että tästä tulee joku sellainen välimuoto. Niin. Ja generatiivinen UI on sitten niinku mun mielestä mielenkiintoinen ratkaisu tässä välimaastossa. Kyllä. Että sä muutat sitä näkymää tai käyttöliittymää perustuen siihen, mitä se käyttäjä yrittää saada aikaiseksi. Kyllä, joo. Niin siinä on tosi paljon, tai mä oon itse tosi fiiliksissä niistä ajatuksista, koska se on taas jotain ihan uutta. Kyllä.
ehkä just se on, kun ihminen ei ole tottunut käyttämään ääntä tilanteissa, missä ei halua tulla kuulluksi. Niinpä, Että ehkä siinä on tavallaan se, että ainakin jos miettii itseä, niin jos ajattelee, että meillä on täällä avokonttori ja sitten jokainen niin kuin juttelisi tietokoneensa kanssa äänellä, niin täällä olisi aika hälyinen meininki. Et sen takia tämä niin kuin näppäimistö on vielä ainakin nykyisin hyvä niin kuin modaliteetti. Nythän oli joku sellainen, näikö sen mikrofoni? Tuo maskityyppinen. Joo, se oli hieno. Niin. Ehkä sitten tulee normi kanssa. Niin, se, kaikki menee sellaisen oudon näköisen niin kuin Mad Max-maskin kanssa täällä, että ei vaan kukaan kuule, mitä sä puhut. Ja toinen mielenkiintoinen paradigma ei nyt ole varmaan mitenkään niin kuin vielä tulossa mihinkään niin kuin kuluttajalaitteisiin, mutta tämmöinen silent speech, että sä pystyt periaatteessa niin kuin, että sä puhut, mutta ilman ääntä. Joo. Ja sitten siitä parsitaan tavallaan se, mitä sä oot sanomassa. Että sä voit niin kuin käyttää puhetta, mutta sä et vaan tuota ääntä. Niin, että sun luetaan vaikka sähkösignaalia ja sitten siitä, mutta ne on vielä aika kaukana, aika karseen näköisiä ne toteutukset, että sulla on sitten liimattuna jotain diodeja tuolla jossain, tai Elon Musk on porannut sun aivoihin kuin sirun, niin se ehkä niin kuin, eikö se ole Elon, joka käy ne poraamassa sinne? Kuinka pitkälle olet valmis menemään vain, että ei sinun tarvitsisi puhua suomalainen, kysy vain kuinka pitkälle. Niin. Voi olla, että täällä voisi olla hyvinkin paljon koekanineja näihin projekteihin. Kyllä. Ei tarvitse puhua. Joo. Mutta siis ehdottomasti joo, ja tämäkin on tosi hyvä kulma, että käyttöliittymä voi elää sen dialogin mukaan. Eli tavallaan, niinku, ja se on niinku täysin mahdollista jo nykyäänkin, että sä pystyt muokkaamaan sitä käyttöliittymää. Niinku, jos tekee ohjelmistoa, niin pystyy ottamaan tällaisen kielimallin sinne ja muokkaamaan sitä käyttöliittymää perustuen siihen, että yksinkertaisimmillaan vaikka, että no mä haluan vaaleamman värimaailman tai tummemman värimaailman, mutta kaikki muukin tavallaan. Kyllä. Joo, sitten just tämä, niin kun, mikä liittyy tähän tietyllä tapaa niin kun generatiiviseen UI:hin, on just tämä ehkä työkalujen käyttö, mitä se nyt suomentaisi, niin function calling kielimalleja. Just niin näin tähän, joo. Se, koska sä pystyt sen avulla kuvailemaan kielimallille esimerkiksi, että sulla on tämmöisiä funktionaalisuuksia käytössä ja sä voit itse päättää, koska sä käytät niitä. Niin se on tosi kiva, kun se yhdistää siihen johonkin luonnollisen kielen. Sanotaan nyt vaikka chatti-esimerkki ja sä menet autokauppaan ja sä pyydät sitä tekemään tiettyjä juttuja. Niin se kielimalli voi itse päätellä, koska mä voin käyttää tätä hakufunktiota, koska mä voin käyttää vaikka jotain ajanvarausfunktiota tai mitä ikinä. Niin siinä tulee se hyödyllisyys sitten taas niin ihan eri tavalla vastaan. Plus, että se function calling, kun se palauttaa sitä tyypitettyä vaikka JSONia, niin se on niin kuin tällainen toteutusmielessä aika kiva, että sä voit sitten pitää myös huolta, että sieltä tulee joku järkevä rakenteellinen vastaus. Kyllä, näin just. Tähän liittyy tämmöinen yksi tarina, mikä kun mä tein yhtä prototyyppiä tuossa yhteen projektiin ja ajatuksena oli nimenomaan käyttää tämmöistä function calling paradigmaa siellä, että meillä on tiettyjä niitä toiminnallisuuksia, mitä me tarvittiin yhteen prosessin osaan ja se toimi ihan hyvin monta kertaa ja sitten mä kerran sanoin silleen, että nyt tarvitsisi suorittaa tämmöinen juttu ja sitten se sanoi vaan, että ok, se on nyt tehty. Ja sitten mä olin silleen, ja sitten se on hauskaa, koska sitten mä ratkaisin sen niin, että mä jatkoin sitä dialogia. Mä sanoin, että unohditko jotain? Niin sitten silleen, että ja sitten seuraavaksi sieltä tuli se funktiokutsu. Niin, joo. Ja sitten se tavallaan alkoi vasta, että mä käynnistin sen dialogin sen kanssa, niin sitten se tavallaan, vaikka mä olin tehnyt ihan järkevän promptin sinne, että millä mä yritin just estää sitä, että se ei tekisi niin, mutta sitten se jotenkin vaan kuitenkin keksi sen vielä jostain, että ok, homma hoidossa. Kuvittelee, että tämmöinen menee jonnekin sitten tuotantoon ja sitten joku on silleen, että no se sanoo mulle, että se on hoidossa. Niin, joo. Erittäin hyvä systeemi, ei tarvinnut mitään muuta tehdä. Kaikki hoidettiin. Että se vaan sitten tiesi jostain, että on ne tietokoneet ihmeellisiä. Joo. Ja tästä päästään hyvän aasisiltaan näihin evalseihin tai näiden niin vastausten arviointeihin, mikä on sitten ihan tavallaan oma maailmansa, kun mennään tuotantoon näiden ratkaisujen kanssa. Että kun sulla on joku back-office-työkalu tai omassa käytössä, niin se ei haittaa, vaikka se malli vastaa sulle välillä Matti Nykänen. Jos se tekee 99% siitä ajasta sen, mitä tarvii, niin se on fine.
Mutta sitten kun sä annat sen käyttäjien käsiin, Kyllä. tai on joku, no totta kai sun ei kannata mitään kriittisiä tietokantaoperaatioita joka tapauksessa antaa kielimallille, että se on jo lähtökohtaisesti huono ajatus. Mutta jos sulla on siellä jotain niin kun loppukäyttäjiä, jotka ei välttämättä ymmärrä, miten se koko homma toimii, niin sitten sun täytyy tehdä näitä laadullisia logiikkoja sinne, että sun pitää arvioida sitä vastausta jollain kriteeristöllä. Yksi on tietty funktionaalinen, että tuleeko sieltä oikeassa rakenteessa se vastaus. Jos ei, niin yritä uudelleen. Ehkä sä voit lähettää sinne vielä promptin, että tämä oli sun vastaus ja se oli väärin. Kokeilepa uudelleen. Just näin. Kuulin myös ennen ChatGPT:tä yhdeltä tutulta, jolla oli tämmöinen tukifoorumi, niin heidän suosituin community member, joka sai eniten pisteitä ja parhaat arvostelut, ne oli GPT-3, joka vastaili siellä asiakkaiden ongelmiin, mikä oli vähän tietty, ei varmaan sen ajan käyttöehtojen ihan mukaista, koska siinä ei ollut kerrottu, että se on botti, mutta mun mielestä toi kertoo jo itsessään siitä. Että oikeaan paikkaan sovellettuna niin voi tuottaa hyviä. Kyllä. Ja nimenomaan myöskin niin kuin noi paikalliset kielimallit, nämä pienet niin kuin Mistralit ja Lamat ja Mixtralit ja muut, niin Falcon, Phi 3, niitähän on tosi paljon nyt tullut. Jep. Niin niitäkin pystyy soveltamaan hyvin eri käyttötarkoituksiin. Kyllä. Ihmiskunnallahan on ollut aika monta tämmöistä hypesykliä tässä viime vuosikymmenten aikana. Ensimmäinen 50-luvulla ja sitten 80-luvulla ja sitten yksi taisi tulla tuossa 2000-luvun taitteessa jossain kohtaa ja nyt sitten uusimpana tietysti nämä Transformerit oikeastaan tässä nyt niin kuin 2010 vuoden lopulta. Ja 3 edellistä sykliä ei ehkä vienyt meitä sinne lopulliseen yleiseen tekoälyyn, mikä pystyisi vastaamaan meille kaikkiin kysymyksiin, mutta jokainen näistä loi niin kuin hyviä työkaluja. Et jos miettii 50-luvulta, sieltä tuli perceptronit ja sorttausalgoritmit ja paljon tämmöistä niin kuin tavallaan hyvää käyttismatskua tavallaan, ja jokainen näistä niin kuin, hypesykleistä on tuonut niin kuin järkeviä ja oikeita työkaluja, mitä käytetään tänä päivänäkin. Ja sen takia tavallaan niin kuin riippumatta siitä, että päästäänkö me nyt tällä generatiivisella Transformer-pohjaisella ratkaisulla vielä sinne AGI:hin saakka, niin se on sinänsä merkityksetöntä, koska niin kuin tässäkin on niin paljon hyviä työkaluja tullut ihmiskunnalle ja niin kuin tietojen käsittelyyn, jota me voidaan hyödyntää siitä riippumatta. Ja sen takia mun mielestä on kuitenkin tosi mielenkiintoista nähdä, että missä ne rajat menee, ollaanko me nähty ne jo, että aletaanko me vähitellen taas niin kuin mennä enemmän semmoiseen niin kuin tasaiseen niin kuin iteratiiviseen kehitykseen kuin tavallaan niin kuin eksponentiaaliseen tavallaan, niin kuin, että koko ajan löytyy uutta ja laittamalla vähän vielä tehokkaampi kone laskemaan vähän enemmän, niin sitten se rupeakin tekemään taikoja, niin en tiedä. Että todella monipuolinen niin kuin monipuolinen juttu. Itse asiassa niin, siis mä mietin näitä eri syklejä tässä, siis niin 2010-luvullahan on ollut niin kuin syvä oppiminen ylipäätään. On ollut se juttu, jos Transformerit on vain yksi esimerkki. Että tässähän on muitakin juttuja tavallaan, mitä on sitten tullut tässä. Ja niille kaikille on yhteistä ollut se, että ne vaatii paljon laskentatehoa ja hyviä grafiikkakortteja, joita Nvidia on sitten hyvän lapiokauppiaan kultaryntäyksessä tavoin sitten syytänyt markkinoille. Tosi mielenkiintoista. Niin kuin, mulla on nyt vähän semmoinen fiilis, että näinköhän taas tulee yksi hypesykli lisää, mutta mun mielestä se on niin kuin merkityksetöntä, koska tosiaan niin kuin todella hyviä työkaluja ollaan saatu ja tämä tavallaan on jo muokannut ihmisen ja tietokoneen välistä niin kuin interaktiota ja mahdollistaa sen niin kuin vielä enemmän tulevaisuudessa ihan vaan niin kuin näitä soveltamalla, mitä nyt jo on.
Joo, mä näen kans tämän, niin kun, jos miettii niin kun hypesyklejä, niin iso ero niin kun näihin muihin hypesykleihin, vaikka metaverseen, on se, että tästä on syntynyt asioita, mitä mä käytän päivittäin. Ja se on tosi paljon niin kun hyötyä ja myös viihdettä irti. Et audiomallien kanssa leikkiminen ja kuvamallien kanssa touhuilu niin kuin ihan inspiraatio ja niin kuin luovuusmielessä on Kyllä. tosi hauskaa. Ja oikeasti hyödyllisiä työkaluja, mitä käyttää sitten työssään. Kyllä. Niin kuin ChatGPT ja kaikki muutkin mallit, mitä tässä on tullut hyödynnettyä. Tietotapa on niin kuin tosi innoissaan siitä demokratisointiaspektista, että miten tavallaan luovuus tulee niin kaikkien ulottuville Kyllä, tämän joo. kautta. Joo, tämä on hyvä pointti. Et siellä on tietty omia haasteita niin kuin koulutusmateriaalien eettisyyden kanssa ja kaikkea muuta, mutta vähän niin kuin tuntuu, että nämä on nyt niin kuin tullut jäädäkseen joka tapauksessa. Ihmisten pitää oppia jossain määrin toimimaan näiden työkalujen kanssa ja käyttämään niitä myös hyödykseen omassa työssään. Että tässä on aika paljon semmoista uuden teknologian, niin kuin ihmiset vierastaa, kun asiat muuttuu. Niin sitä on paljon, musta sitä on aina, kun tulee jotain niin kuin uutta merkityksellistä. Niin tämä demokratisointi on tosi kiva juttu. Ja sitten toisaalta se tuo myös sen, koska nämä työkalut on ihmisten saatavilla, niin siellä on myös ne työkaluja voi käyttää väärin. Et kirveellä voi hakata puita, mutta kirveellä voi tehdä myös ikäviä juttuja, jos näin valitsee. Kyllä. Mutta se, että ruvetaan tuomitsemaan teknologiaa sen perusteella, miten ihmiset käyttää sitä niin kuin joissain tilanteissa väärin, niin se ei varsinaisesti niin kuin edesauta sitten taas kehitystä. No, Et joo. asiat voi tehdä järkevästi ja asioihin mun mielestä pitää suhtautua myös niin kuin sen arvon tuoton myötä, mitä ne tuo. Ja mä toivon, että saadaan kaikki tämmöiset energian kulutukseen liittyvät problematiikat ratkottua. Mallit pienenee ja pyörihän ne nyt jo läppäreillä. Toki Kyllä. läppäri lämpenee ihan mukavasti, Kyllä. kun niitä siellä pyörittelee. Kyllä. Mutta siinäkin on mielestäni niin kuin hyvää liikettä. Mutta jotain siinäkin on tavallaan vielä, jos miettii, että graffa, kuinka paljon se koulutus vaatii energiaa tällä hetkellä. Ja sitten meillä on täällä tämmöinen vehje, joka muutama murolusikallisen voimalla oppii paljon matematiikkaa. Joo, kyllä tässä on vielä niin kuin matkaa taitettavana tämän tehokkuuden suhteen. Kyllä. Ja ehkä tämä, niin kuin, koska se on sitten kaikille saatavilla, niin internetti todennäköisesti muuttuu vielä vaikeammin navigoitavaksi. Että sitä generoituu huttua alkaa olla sitten vähän joka paikassa. Ja itse olen sitä pohtinut tai ollaan työkavereiden kanssa ja monen muunkin kanssa mietitty, että muuttuuko tämä niin kuin webin salaaminen sit agentiiviseksi kokemukseksi jossain kohtaa, koska se on nyt jo aika monilta tosin epämiellyttävää se webis pyöriminen. Tulee näitä pop-uppeja ja kaikenlaista väisteltävää. Niin pitääkö sun sitten ottaa se agentti, joka lukee ne mainokset sun puolesta myös, koska se jotenkin tuntuu, että se on vääjäämätöntä, että sitten jotenkin aina ne mainostajat ui joka kohtaan, niin sitten ne ui sinne sun. Se on hyvä kysymys, pääsee niistä eroon. Mutta jos miettii, että ihmisellä on aina tavoitteena saada se joku juttu aikaiseksi, kun ne menee sinne koneelle tai hakukoneelle. Pois lukien tilanteet, missä selailet vaan jotain kissavideoita. Mutta jos sä oot oikeasti tekemässä jotain, niin miten sä pääset siihen mahdollisimman äkkiä? Kyllä. Niin kielimallit mun mielestä ja generatiivinen tekoäly vie sua lähemmäs näiden tavallaan niin kuin tehtävien aikaansaamista. Kyllä. Paremmin kuin ehkä se, että se joudut aina opettelemaan jonkun käyttöliittymä. Mutta joo, tämmöinen agentiivinen web voi mennä niin moneen suuntaan, että se voi olla todella dystoppinen paikka tai sitten se voi olla tosi mahtava juttu. Ja tuleeko siihen sitten, ketkä sinne pääsee, mitä se maksaa kuukaudessa? Onko kaikilla pääsy siihen kaikkeen tietoa? Kyllä. En tiedä. Lähdetään siitä, että kaikki menee ihan hyvin. Juu. Tässä on varmaan hyvä kohta lopetella. Lopetella keskustelua. Tosi kiva, kun olit täällä ja kiitos. Kiva jutella näistä asioista. Otetaan vielä useampi tunti lisää. Tämä oli tosi hauskaa. Joo, ehdottomasti.